Seuraavat kesävieraamme taas ovat nimeltään Henna ja Tuomas. Hienot maisemat. On kyllä lakeuko hieno. Tällä Lapualta saapuneella pariskunnalla tyyli on jo varsin hallussa. Ja oi, katsokaa nyt, millä kaunottarella he ovatkin liikkeen. Karavaanareita, paljon liikenteessä. Joo, niin, no, se on aika suosittu. Keskisen leirin täällä on. Saa nähdä, mistä saadaan parkkipa. Tuolla on paikka. Tämähän on niin pieni auto, laittuu tästä. Taittuu. Siitä me saadaan läpi ja paikka. No niin. Ja täällä ollaan. Pitkän yhteisen historian omaavat herra ja rouva Mäntynen asettautuvat hotelli Onnen tähteen. Moikka! Moikka! Kilometrejä on siunaantunut pariskunnalle melkoisesti heti suhteen alkumetreistä lähtien. Kiitos. Kiitos. Nautitaan. Ja teidän jälkeen. Kiitos. Oh my god. Sänkyä saa varmaan heti kokeilla. No niin. On hieno. Ei huono. Ja autokin näkyy tuolta. No niin, se on pääasia. Se oli vuonna 1998. Joo. Siskon kanssa isän Vololla ajettiin lapualaista pillurallia. Mun sisko sanoi, että mun mielestä Mäntysen Tuomas oli tuossa tiimarin portailla. Silloin vielä tiimari oli olemassa. Niin. Että kaverinsa kanssa, että se kyllä huikkas meitä sinne. Ja sitten me kierrettiin yksi rinki vielä. Ja että joo, kyllä se on. Ja pysähdyttiin siihen R-kioskille. Ja poimittiin nämä kyyttihin. Ja se oli sillä sitten selvä. Mä olin 19-vuotias ja Tuomo oli 15-vuotias. Taisi mennä siinä sinä aamuna, olisiko mennyt 6 vai 7 asti, kun ajeltiin auto aamukuuteen. Joo, kyllä. Sitten 99 kihloihin ja ensimmäistä 2000 mentiin naimisiin. Joo. Muistit. Muistin. No, siellä. Joo, niin on. Pariskunnan laatuaika alkaa tavarapuodissa autotarvikeosastolta. No niin, tällaistähän nyt ehdottomasti pitää ottaa jo nimen perusteella. Ai niin kuin viittaatko asuntovaunua niin. Tuolla nuo? Asuntaa ottaa kromatuille. No niin, niin se pitää ottaa kromatuille tietenkin sitten. Joku juhlavempi paita. Fiinimpi. Olisiko nyt vähän vaan niin kuin juhla? Sehän on hyvä. Se on ainakin aivan hienon tuntuunenkin. Ottaako vähän silmiin? Ottaako silmiin? Niin. Mitäs sä tästä sanot? Ei huono. Niin. Oh. Se on hieno. Ottaako silmiin? Niin, ottaako silmiin. Mutta tietysti sitä voisi kokeilla. Se istuu niin, se on aina ollut pää. No niin, no. Se on paremman näköinen päällä, mitä se oli tuossa. Saattaa olla hieman iso, mutta tässä on hyvät nuo kauukset. Jaa, sulla on nyt se. Joo, olisiko se kuule aavistuksen? Se on iso. Täältä vähän niin kuin reilu ja sitten... Oh. No ainakin yksi paita. No niin, no. Orgaanista puuvilta. No niin. Tämä on hieno. Siitäkin nahkavakki. Joo. No niin. Pitää käydä katsomassa. Mennään peilistä. Lapualaiset Henna ja Tuomas ovat olleet kalakavereita jo pitkään. Yhteisen elämän seuraava periodi onkin hyvä aloittaa Onnen maailmassa, tuurissa. Taas no niin. Millekä me otetaan? No meidän 21 vuodelle. Ja 7 vuoden periodeille. Ei. Ja kolmannelle sellaan. Kolmannelle. Ai, onko se kolmas? Neljäs. Neljännet. Joo. Ensimmäinen 7 vuotta me oikeastaan hioiduttiin toisiamme vastaan ja tapeltiin aika tulisestikin mitä olemattomimmista asioista. Ja... Kaikkea mistä keksii, niin. Vaan tapella. Niin. Seuraavat 7 vuotta oli sitten, se oli ihan seesteistä aikaa ja
sitten seuraavat 7 vuotta oli niin kuin huippuaika, että nyt meillä alkaa nyt meillä taas päättyy nimittäin niin. Nyt tämä 3. 7 vuoden jakso, että meillä nyt alkaisi 6. 7 vuoden kausi, että se varmaan on tosi upeeta.